Joo, eli hyvää aamua vain. Se olisi aika loistava aamua tossa ja se kummeli tuli katsottua ja voin sanoa, että se on hyvä. Se oli hyvä. Eli kyllä voin sanoa, että 5/5. Kyllä ne on loistavia leffoja, niin kuin ne kummelit eli. Vähän energiaakin naamaan aamusta, että jaksaa ja sitten kahvia naamariin tosta. Niin pärjäilee tästä, lähtee aamu hyvin käyntiin, kun saa energiaa ja sitten saa kahvia, niin lähtee hyvin päivä käyntiin. Ja tossa justi katoin täältä tosta ilmatieteen, no tää nyt ei tarkenna taas. No niin. Katoin tuosta Ilmatieteen laitoksen säätiedotuksista, että mitäs olisi täällä päin toi paikallissää. Niin mä yllätyin, että Voi morjes, saisi olla aika enemmänkin tällaisia päiviä. Kyllä nyt kyllä on semmonen juhlan aihe ja tämmönen, kattokaas. Nyt maanantaina. Mikä vähän yksi aste sitä kato. 12, heti 12 aikaa, ai, jos nyt päästäis tonne 16 astetta, olisi jo heti 12 jälkeen. Mikä ilma. Sitten toi harmittaa tuolla, toi, että jos on rumat lukemat, noin rumat hikiset lukemat tuolla, niin toi kyllä harmittaa toi, että saa sateet niskaan sitten perjantaina, mutta. Mikä ilma, toi kyllä kiinnostaa. Kyllä nyt on semmonen ilma, että Joo. Niin tosta perjantain sateista vielä, jos nyt kävisi se säkä, että kun nyt on toi 6. päivä ja tosta eli torstai 9. päivä. Katsotaan se tosta. Joo, torstai 9. päivä on Hela torstai, nyt jos se sais nyt sitten, jos on hela torstai, kun se on vapaa päivä, niin jos me saatais toi perjantaikin vapaaksi, tämä toivon kovasti ja täytyy toivoa, että sais perjantai vapaaksi, niin sais pitkän viikonlopun, niin ei tarvitsisi hikisesti tehdä sitä, että kun toi on keskellä viikkoa, toi vapaa torstaina, niin ei tarvitsisi perjantaina 9 päiväksi mennä hommiin yhden päivän takia ja sitä aloittaa viikonloppu. Se on paljon järkevämpää ottaa perjantai vapaaksi ja aloittaa viikonloppu siitä torstaista, keskiviikosta alkaa viikonloppu. Ja sitten olla torstaina on helatorstai, se on niin kuin vapaa. Mutta sitten taas perjantain ja saisi sen perjantaina vapaaksi, niin se olisi niin hienoa aloittaa jo keskiviikkona toi. Keskiviikkona sitten toi niinku vapaa, että olisi pitkä viikonloppu tulossa sitä keskiviikosta, torstaista sunnuntaihin asti tulisi hyvä pitkä viikonloppu. Että jos ei sitä saa sitä perjantaita, niin sitten sitä ei saa, että sitten pitää mennä 9 päiväksi, niin kun ensiksi ollaan keskiviikkoon asti ihan normaalisti, sitten on 1 päivä vapaa, sitten taas mennään hikisesti 9 päiväksi ja sitten alkaisi viikonloppu. On se aika turhaa mennä hikiseksi 1 päivä ja sitten alkaa viikonloppu, niin on se aika turhaa, mutta Ei sillä voi mitään, aina ei ole ruusulla tanssimista, täytyy toivoa, että sais sen sitten. Sitten on ton, nyt toi aurinko hemmottelee ja sitten vie tänään tossa. Taas kello 8 jälkeen alkaa taas toi lätkä ja se olisi Suomi, se olisi Ranskaa vastaan. Joo. Ranska. Se olisi Ranska sitten vastassa sitten tossa tänään. Eli joo. Kyllä. Kyllä, eli tänään se olisi nyt tänään se olisi Ranska, huomenna pidetään välipäivä ja sitten taas keskiviikkona olisi peli, että kyllä hyvin mennään näin. Aika tiuhaan tahtiin mennään pelejä, että joo, eli
Ei tässä muuta, niin ei tehdä liian pitkää videoa, että keritään oppimaan tämä eteenpäin tämä video, ettei tuu sitä sitten, että ei kerkiä millään laittaa näihin. Hyvää aamua vaan kaikille, että nyt on ihan loistava aamu, että joo. Ei väsytä, ei mitään, kaikki on kohdallaan näihin upeisiin tunnelmiin täältä tähän.